Terve! Terve. I was thinking about saying a few words in English because I know that there are some English-speaking people watching our videos, and we're really sorry about those crappy translations. They are automatic, and yeah, they are really crappy. Finnish is kind of a difficult language to translate automatically, so we are really sorry about that. And about this sauna. Wow. About this sauna. Mä voin sanoa suomeksi, mitä Anitra sanoi tuossa äsken, että hän on pahoillaan tuosta huonosta käännöksestä, koska se on automaattinen käännös. Tokihan osaamme puhua myös englantia ja muuta, mutta meidän pääkohdeyleisö on Suomi, mutta toivotaan myös, että tulee englantilaisia katsomaan tai englanninkielisiä ihmisiä katsomaan kanavaa myös. Ja nyt tosiaan ollaan saunassa. Kyllä. And ajattelin sanoa tässä muutaman sanan tästä suomalaista saunasta muille. Sano vaan englanniksi. Joo. So we love sauna, but that's not like every Finnish person in the world loves sauna as much as we do. And in this ship it's really relaxing and nice, and normally you don't wear any towels in the sauna. You don't have this thing, but my hair is dry and I just wanted to have this thing to protect my hair from the heat from the sauna stove. Yeah. And normally we are just naked in the sauna, and normally we don't, like the normal Finnish drink is not bubbles in the sauna, it's more like It's beer. Yeah. And But me juomme, me siis niinku normaalisti, Anitra selittää sitä, että normaalisti ei juoda skumppaa saunassa. Kyllä me juodaan aika monesti. Normaalisti juodaan olutta. mutta siis suomalaisen semmoinen perustraditio niin ehkä. Kyllä. I mean there are, with the tradition you drink whatever you want in the sauna. Water is always actually what we drink in the sauna. Hopefully you like our videos, and I hope that you don't, and we hope that you're not frustrated about those crappy translations, and maybe at some point we can do more in English and then translate it to Finnish or something else. But so well, at the moment, so we're going to speak Finnish on the videos, and you're going to have to read those really lousy automatic translations. Sorry, cheers to all of you. Yeah. Cheers. Nyt me jatketaan sitten suomella. Siinä aloitettiin tää homma niinku tälleen, että ruvetaan niinku hei moi, mutta tuohon tuli kissa pyörii. Sitten se on, ei juman keka, se on eka kertaa saunassa. Se tuli lauteelle. Ei tullut lauteelle. Joo. No niin, siis käytiin jäähyllä ja röökillä tossa välillä. Kyllä vaan. Joo. Suihkussa ja muuta, näin. Ei, mä saunassa tulee kuuma. Minä kävin. No niin. Ja nyt sitten se, että moro ihmiset. Vlogivideo. Juuri ohitettiin Hankoniemi. Tai se on, siis oliko se tuossa puoli tuntia sitten tultiin sitä. Nyt ollaan 2,4 tää väylä oli vai 2,7. En ole muistanut tätä. Täältä pujotellaan kohti Turun saaristoa. Keli on aivan loistava. Siis niinku, kuten näkyy, tää on aika hyvä meininki. Tämmöstä kepitystä tää on täällä näitten saarten välissä. Ihan hauskaa. Ihan kivan näköistä. Katsotaan, tuossa me lähdettiin tänä aamuna. Vartin 6 oli köydet irti. Eilispäivä pidettiin lepopäivä, kun me toissa yö ajettiin tuossa itse asiassa. Mutta
ajateltiin, että jos päästäisiin tuonne Röölän Sillisatamaan asti tästä. Me ollaan siellä illalla varmaan ehkä, en tiedä paljon pitää katsoa tuon aikataulun. Veikkaan sanoisiko 8 aikaa illalla siellä. Koneet toimii hienosti, ei ole mitään ongelmaa ollut. Meillähän on niinkö sähköt on tosta aggregaatista tossa laivan laitteisiin ei ole uskallettu laittaa sähköjä ollenkaan. Sinällään kun vähän sen verran epämääräisen näköisiä ja vanhoja nuo johtoasennukset tuolla, että on vähän varman päälle tässä asiassa. Sähköt tulee jatkoon tuolta ja joo, ei kai tästä kukaan. Oltiin siis tuossa ton Tammisaaren rajavartio. Se on rajavartiolaita, se oli se. Merivartio. Skärlandet ja Skärlandetin Baggön satama oli kauhean kiva paikka. No. Täällä rompsutellaan tämmöstä viittä solmua. Tässä on vähän kovempaakin menisi, mutta polttoaineen säästöä ja sitten koneen säästöäkin vähän tossa. Ja vielä ehkä vaihtaa kertaalleen öljy. Se on 10-30 öljy tuolla pääkoneessa ja se menee pikkusen alle 1. Tai sit siinä on mittarivirhe, mutta se on 0,9 toi öljypaine lämpöisenä. Se ei saisi olla alle 1. Katsotaan sitten sinne. Tuo 10-30 on vähän ohut öljy siihen, mutta sitä nyt sattui olemaan silloin kun kiireessä häsättiin. Se oli polttoöljyä eikä sitä koneessa. Tällaista tunnelmaa täällä, ei tää on tämmöstä laivailua. Tästä on meillä Reposaareen aika hyvä matka. Katsotaan meneekö yksi päivä vai 2 tai 2 päivässä vai miten. Mutta sitten Reposaaressa pidetään bileet kyllä jonkinlaiset. Täytyy vähän juoda ehkä olutta siinä tai jotain muuta. Ja sitten alkaa remonttipilot varsin topakamme. Ei muuta, se on moi. Oltiin siinä Ruotsin asemalla yötä, kun jatketaan tästä nyt missä mennään. Merivartiossa. Niin, siellä, joo, näin. Ja tähän voisi muuten ottaa tuohon taustalle pyöriä, kun oli aika hienon näköistä, unohtu heittää viime videon toi juttu, niin mikä se paikka nyt oli, nyt se yövideo oli? Tai aamu. Värösund. Erittäin hyvän näköistä suomalaista merimaisemaa tai saaristomaisemaa. Joo. Kyllä, Inkoon edustalla. Ja siitähän me sitten kruisailtiin, kun oli kertakoneet käynnissä ja mieli lämpöisenä tähän asiaan, niin ajettiin varmaan 12 tuntia Röölän Sillisatamaan. Siinä oltiin nukuttiin ehkä jotain, ei kauhean, me tultiin aika myöhään. Me muuten käytiin kerää saunapuut vielä sieltä. Ai niin joo. Siinä mentiin maihin, että saunaan tarvii saada puita ja niin, että päästään pesulle. Ja siinä oli joku tämmönen risusavotta ollut joku siis varmaan Naantalin kaupunki oli kaatanut jotain pöpelikköä. Niin sieltä löytyi kaikkea risuja oksia. Sieltä kerättiin saunapuut sitten. Ja niillä saunattiin nukkumaan joskus varmaan puolen yön aikaa. Ja me herättiin aamulla varmaan 6. Koneet käymään ja siitä sitten lähdettiin. Silloin oli muuten vähän paineilma vähissä. Ja lähdettiin menee siitä ja ajettiin yhtä kyytiä 22 tuntia Reposaareen. Ja kiitokset Suomen valoisille, valkoisille kesäöille. Joo. Oli hienoa nähdä auringon laskevan ja sitten se saman tien nousikin siinä. Ja tästähän meillä on sellainen hieno risteilyvideo, kuinka Suukolla risteillään näitä, jos sattuu olemaan vieraana, niin se eikä laita nyt tähän tulemaan, se jo tähän. Hyvät matkustajat, kapteeni miehistöineen toivottaa teidät tervetulleeksi MS Suukko 2 alukselle. Kannella 2 voitte levähtää rennosti miehistön seurassa ilmapatjojen päällä. Kannella 1 tarjoilemme jo hieman kylmennyttä
hernekeittoa sekä jo seisonutta kahvia. Aurinkokannella voitte ihailla auringon laskua sekä hetken kuluttua myös auringon nousua. Arvioitu saapumisaikamme Reposaareen on noin kello 10 aamulla. Hyvää matkaa! Oliko kiva matka? Joo. Ja aikataulu, mitä tuossa oli, risteilyemäntä kertoi, aikataulu se piti paikkansa. Ja tuo videohan oli tehty silloin joskus puolen yön aikaan, vähän ennen varmaan, mitä se oli? Mä en tiedä, koska mun mielestä silloin aurinko oli laskemassa ja sittenhän se siitä jo hetken Niin kuluttua. Ei mennyt 23 reikäleipä tai jotain ja sitten siitä niinku... Voisiko olla Joo, jotain tämmöistä. Silloin oltiin Rauma ohitettu jo siinä kohti Kaiketi. Mitenköhän tuo reikäleipä muuten kääntyy sitten En niihin tiedä. automaattisiin käännöksiin? Ne voidaan oikoa vähän. Niin, Reposaareen tullessa, siis meitä seurasi myrsky perässä koko ajan, tai varsin ei myrsky, mutta erittäin huono sää. Joo. Ja se oli Hangon ohituksen jälkeen jo. Ja sitä Hangostahan meillä on muuten itse asiassa video, ja siinä, mä en tiedä näkyykö siinä sitä, mutta sen voisi käydä tähän väliin, vaikka se Hanko-video, vai mitä? Laitetaan Voidaan käydä Hangosta sillä välin vähän. taas röökillä ja Niin, vai mitä? niin justiinsa. Kattokaa te videota. Tai sitten me pölistään tässä taustalla. Niin kattokaa te tosiaan videota, se on tärkeää. Kyllä vaan. Ja jos nyt mulla on sellainen mielikuva, että meiltä löytyisi myös sellaista videoa, missä näkyy se, että siellä takaa on tulossa se myrsky ja siellä on niinku huonoa keliä, tai oli se myrsky. Siis sehän oli oikeasti myrsky, mikä oli katkonut yhtä sun toista ja lennätellyt kolmatta. Joo. Niin Sitten se oli. Oli. Ja sitten edessä avautuvaan hirveän kaunis keli. Ja se myrsky saavutti meidät noin 4 tuntia ennen Reposaaren se oli saapumista. erittäin veikeä tilanne, kun ajettiin varmaan niin kuin 10 tuntia ainakin. Ja se musta pilvimassa on takana koko ajan. Ja meillä on aivan loistava keli. Siis niin kuin ihan 25 lämmintä ja tällainen aivan pläkä. Ja sitten näkee takana on mustia pilviä ja sitten lukee, niin katsoo säätiedot, kun selaa siitä, niin kuin, että niin kuin 50 kilometriä alempana on jo niin kuin aallonkorkeus tosi kova. Ja silloin niin kuin, me luettiin Turusta jotain uutisia, että siellä on niin kuin, joku vene uponnut ja siellä on jotain ongelmiakin tullut, kun oltiin tultu sitten, niin kuin, me oltiin silloin Rauman yli joo, se oli päivä nousemassa niin siinä. Niin kuin muutama tunti taaksepäin siitä, niin siellä on niin kuin ongelmia. Ajetaan ja ajetaan. Ei voinut ajaa paljon kovempaa, ei uskaltanut ajaa kovempaa, koska ei tiennyt kestääkö tämä laiva ajaa kovempaa. Ja noin 4 tuntia ennen, koko ajan mentiin pitkin rantoja tavallaan, kun koluttiin rantoja silleen, että, että jos jotain tulee. Että jos jostain syystä joku hajoaa tai jotain muuta ja näitä niin kuin, ei olla kummiskaan. Ja silloin oli vielä itätuuli, että siinähän olisi käynyt niin, että jos jotakin olisi menty niin kuin suoraan ulkokautta ylös kohti, niin sit jos olisi jotain hajonnut, niin mehän olisi kelluttu Ruotsiin. Se olisi niin kuin, ei siinä ankkurit yletä enää niin kuin sellaista, hei, jag kan vähän ruotsia puhua osaan ehkä, speak Swedish. Tala, svenska, lite. Inte så mycket men någonting. Joo, mutta silleen se meni se homma ja 4 tuntia ennen Reposaarta siinä Laitakarin Luvian yläpuolella, niin se huono keli tuli meidän yli. Se saavutti meidät ja sitten siinä meni varmaan ehkä noin tunti, niin aallonkorkeus oli jo metrin verran siinä. Se kasvoi tosi nopeasti ja se ei pitänyt paikkaansa, mitä sääennusteessa sanottiin. Että se on itätuuli, koska itätuuli ei siinä mielessä haittaa, koska ollaan kumminkin meren itäpuolella siinä, niin ei se aalto siihen kasva, mutta se pyöritti niin päin, että se oli välillä lännestä ja se oli välillä pohjoista, siihen tulikin kasvuaallokko ihan oikeasti. Se oli aika Kyllä. Harvoin on sellaista tilannetta, että ennustet ei pidä ihan paikkaansa noin paljon heittää. Kyllä. Joo. Ja siinä vaiheessa sitten kun saavuttiin Reposaaren suntista sisään, niin Suukko Kakkonen näytti niitä vanhoja taitojaan tässä omasta
vakoiluhistoriastaan. Ottakohan alus? No niin. This is also some kind of Finnish style. It smells really good. Wonderful smell. Like fresh bread. Ruisleipä suomeksi. Rye bread. Jatka. Koska kun saavuttiin Suntista sisään, niin yhtäkkiä meitä tervehti sellainen kauhean iso lokkiparvi, rupesi pyörimään meidän ympärillä, koska kalastustroolari ja ajattelivat varmaan lokkiparat, että täällä olisi hirveästi nyt sitten kalaa. Ja tällaista ei koskaan tapahtunut sen meidän aikaisemman suukkolaivan kanssa. Joo, ei. Ja se jostain syystä näytti lokkien mielestä, en ikinä ole kokenut tuommoista asiaa. Lokit tulee pyörimään ja kirkumaan siihen tälle, että missä fisut on, ja kun ei ole kalaa. Ja niin, siis tää näytti siltä, ja entisen laivan kanssa tosiaan, niin kuin sanot, ei käynyt koskaan. Ja kun me lähdettiin pois Reposaaresta, ei lokin lokkia. Ne joku silmä niin laittaa, niin kuin näytti trollarilta niiden mielestä. Ja, Suukko Kakkonen kato osasi tämän naamioitumishomman. Tämähän ei mennyt kumminkaan tämä naamioitumishomma läpi ainakaan Suomen merivartiostolle tai rannikkovartiostolle silloin aikanaan, koska siitä on olemassa tarina, joka joskus voidaan kaivaa esiin, kuinka tämmöistä alusta on jahdattu muun muassa. En tiedä, onko se tämä alus vai joku toinen tai meidän entinen alus. Niitä ehkä semmoinen kymmenkunta on ollut siinä, mutta niin siitä on kirjattu tarina, kuinka tämmöistä on jahdattu ja ihmetelty, että mitä toi aina tulee uudestaan tohon noin ja kattelivat mitä lännessä tapahtuu. Se oli vähän kiinnostavaa. Mutta ei kumminkaan vissiin käyty farkkukauppaa tai muuta sillä merellä. Niin, sukkahousukauppaa. Niin. Sitten kun saavuttiin Reposaaren, niin alettiin katsomaan siitä kaupparannasta, no iso, hyvä, pitkä kaija. No. Alettiin katsomaan siitä, että mihin me nyt päästään sitten kiinnittymään. Ja siinä on heti tämä kaupparannan kuuluisa kioski. Joo. Eli Tarjan kioski. Tarja on jäämässä nyt sitten eläkkeelle hyvin ansaitulle. Joo, se on uusi omistaja ja toivomme uudelta omistajalta kanssa kaikkea hyvää asennetta, koska Tarjan kioski oli ihan mitä vaan Reposaaresta tarvii. Työpaikan, asunnon tai haluat mennä pesulle tai ihan mitä vaan. Sillä kioskilla tiedetään kaikki. Sitä paitsi tämä kioski on siis grillikioski, jolla on A-oikeudet sekä se toimii myös postina. Tämä tarkoittaa, ole hyvä. Se on vissiinkin Suomen ainoa posti, mistä voi ostaa vaikka jallukolaa sitä tiskiltä, kun noutaa pakettia samalla. Kyllä, loistava paikka. Kaupparannan kioskilla tietysti niin kuin aina siellä istuu ihmisiä ja huomasivat, että aikamoisessa kelissä ollaan tulossa ja sieltä saman tien lähti ihmisiä autoihin. Että ne halusi tulla meitä auttamaan, siis tulla vastaanottamaan ja jeesaamaan siinä rantautumisessa. Siinä oli vettä sato niin ihan vaakasuoraan ja tälleen. Oli todella huono keli. Sitten oli vaan että no ei helvetti, tuolta tulee tommonen laiva tohon, että pääseekö se nyt rantaan, pitää mennä jeesaa. Ja siis kiitos vaan, todellakin. Se on kiitokset Jonelle ja Ismolle. Joo, ja kaikille muillekin. Missään ei ole koskaan näin lämmin vastaanotto ollut kuin Reposaareen tultaessa. Lyypekki kyllä hätyttelee kakkospaikkaa. Lyypekki kyllä joo. Tää kyllä on, täällä on tosi lämmin fiilis. Joo. Ja se tultiin siihen, kello oli niin kuin risteilyemäntä sanoi, aikataulu piti paikkansa ja olimme siinä 10-11 paikkeilla siinä ja sen jälkeen kioskille syömään ja nukkumaan. Ja sitten kun palattiin kioskilta takaisin laivalle, niin tästä on semmoinen pieni videonpätkä. Näkyy vähän, että millainen se keli oli. Se tulkoon tähän näin. Siinä muuten kannattaa sen tuulen antaa tuulla. Ehkä niin, hyvä. Ja oltiin hirvittävän onnellisia siitä, että me oltiin saatu tämä laiva ja itsemme
hengissä ja kokonaisena, koska eihän me tiedetty tämän laivan kunnosta yhtään mitään. Ei. Ja isä, itse asiassa sanon tähän väliin, että isäni jossain vaiheessa sanoi näin, että on aika määrätietoinen projekti, että teillä on ihan selkeästi eri vaiheet. Mistä ai jaa, on vai? Niin, kun me nähtiin tämmöisenä niin kuin jatkuvana, osta laiva, ajaa se Reposaareen, korjaa se, ajaa se Berliiniin. Ja nyt me oltiin ostettu laiva ja ajettu Reposaareen ja se oli se toinen etappi. Ja se tuntui tosi... Ja se tuntui todella siltä, niin kuin, että nyt ollaan jes tässä. Kyllä, ja kyllä. Joo. Et sit jäädään vaan odottelemaan, se oli sitä kesäkuuta 2020. Joo. Siinä vaiheessa, mikäköhän se olisi, aika alkupäiviä ja siinä meillä oli sitten muutama viikko aikaa, meillä oli juhannukseksi sitten varattu telakka tai telakointiaika. Jussiksi sen takia, koska nosto ja lasku maksaa. Ja nyt kun se ottaa tolle, että siihen sattuu väliin vielä ekstra pyhiä, niin saa vielä lisää peliaikaa sillä telakalla. Eli tämän takia se... No sit mä ajattelin vielä, että mitä siinä, kyllähän me juhannus vietetään ja vetästään juhannuspileet siihen päälle vielä. Siitä sitten tuossa parin jakson päästä tai ehkä jopa, en tiedä, no seuraavassa ehkä jopa, oli muuten aika erikoinen juhannus, voin kertoa. Oltiin merihädässä itse asiassa. Joo. Oltiin merihädässä. Ei meidän aluksella, mutta toisella. Vain puolen mailin päästä rannasta niin meinasi olla merihätä ja tääkin on niin aika hauska asia. Se oli juhannusaatto 2020, never forget. Joo, juuri näin. Mutta hauskaa oli. Oli. Mutta oltiin siis päästy turvallisesti Reposaareen ja helpotuksen ja onnen tunne oli aivan valtava. Joo, kyllä. Oli tosi hieno juttu. Joo. Ja sitten mennään ensi jaksossa eteenpäin. Ja sehän tarkoitti sitä, kun Räpsöihin päästiin, niin alkaa niinku oikeasti se remontoiminen. Ja seuraavassa jaksossa alkaa sitä remonttihommaa tulemaan aika tosi vahvasti. Telakointia, kaikenlaista puuhaa, mitä tehtiin. Tää hiki mun otsalle ei tule pelkästään saunasta, vaan sen remontoimisen ajattelemisesta. Ja me oltiin myöhässä niin itse asiassa aikataulusta varmaan puolitoista viikkoa, koska Suomesta on lähdettävä ajoissa pois, mikäli mieli tulla Itämeren yli vielä hyvän sään aikaan. Niin on tietyssä vaiheessa lähdettävä niin kuin pois. Ihan turha haaveilla, että lähtee niin kuin syyskuussa tai lokakuussa lähempää tästä kruisaan niin kuin Saksaan. Se ei toimi. Vaan se siinä oli, meillä oli aikaikkuna kelin puolesta oli tietty ja siihen mennessä piti kerätä tekemään kaikki. Tai niin pitkälle, siis ainakin kaikki se, mikä liittyy meriturvallisuuteen. Ja perusrakenteet kuntoon. Tietysti niin tämä turvallisuus ja laivan kunto, ja sehän nyt oli selvää, että se saadaan telakoinnin aikana tehtyä, mutta sitten kaikki muut asiat. Porin kaupungille vielä terveisiä, kiitos Kaija-paikasta. Se oli erittäin ystävällistä ja hyvää. Ja myöskin puhutaan siitä sitten, kiitoksia kaikista näistä muista asioista reposaarelaisille, mutta niistä puhutaan ensi jaksossa. Kyllä Reposaari mun mielestä ansaitsee melkeinpä ihan oman jakson. Kyllä, varmastikin Kyllä se on ihan totta. Ja Reposaarta on hirveän vaikea selittää, se pitää kokea. Ja siellä kannattaa käydä turistina avoimin mielin katsomassa asiaa. Ja ehkä siitä jotain saa kiinni, mutta sitten jos tarvii tehdä jotain, niin sitten se on niin kuin, se toimii. No niin, tämä oli mun mielestä sitten tässä. Ja heitään löylyä täällä. Kyllä vaan. Näin. Jatketaan saunomista ja nyt on pääsiäinen 2021. Mitäänhän me ei varsinaisesti täällä juhlita, vaan ihan vaan itse asiassa nautitaan rauhasta ja pääsiäispyhistä. Ja toisistamme. Kyllä. Ne. Sillä lailla. No niin, se on moro. Se on moro.